niin nyt mä esittelen mun sähköskuutin ja tää on myös ensimmäinen video. Tää on siis Kukirin G2 Max. Siinä vielä näkyy ja tässä videossa mä en vielä videota ota, että mä ajan tällä, vaan mä kerron vähän ominaisuuksia ja semmoista. Aloitetaan vaikka niistä ihan perusasioista, eli kantama on se 80 kilsaa, ehkä vähän alle. Se ehkä saattaa vähän kusettaa, mutta kyllä se aika paljon on. Täällä on tullut päästy. Mä oon tän kerran ladannut 77 kilsaa sillä pääsi. Ja siis tää on nyt vähän tällainen likainen tähän videoon, että kun on ollut vähän huonoa säätä. Ja sitten nopeushan tässä on, kun tän dekin nostaa, niin ehkä 68. Mutta sit jos sä ite oot siinä päällä, niin mun painolla ehkä 60. Ja sitten lähdetään näihin myös hyviin puoliin. Tässä on avain, joka on oikeasti hyvä. Että avain on sähköskuutissa, että sen pystyy jättää hetkeksi johonkin kaupan pihalle, jossa ihan nopea käyt jossain. Että muuten sitä ei oikein voi jättää. Ja sitten peukalokaasu. Tätä mä arvostan eniten. Yksi varmaan eniten. Että jos menee just jonkun pitkän matkan, niin tosi paljon helpompaa kuin on sitten, jos olisi tässä se, niin se olisi vähän ärsyttävämpää. Että tää peukalokaasu on todella hyvä. Että se on se kannattaa. Että mieluummin otat tän, jos se on mahdollista, että on 2 vaihtoehtoa, tää ja sitten se toinen, niin kyllä ottaa peukalokaasu. Sitten jarrut vois olla paremmat, ei ole mitkään maailman parhaimmat jarrut. Mut sitten valot on taas ihan todella hyvät. Nyt meitä kirkkailla näin, mutta todella hyvät valot. Sitten on nyt vähän täällä alhaalla. Mä sääsin nää vähän huonosti, niin tässä on vielä vilkut. En tiedä näkyykö vai näkyy mukavasti, ne näkyy tuolla edessäkin. Sitten tässä on aika kova töötti ja sitä nyt en viitti hirveästi painella. Ja sitten tässä on penkki. Mä nyt vaan otin penkin. Kävin koulussa ehkä vähän turha, mutta kuitenkin. Ja sitten nämä jouset tää on tämmönen trampoliini, kun tää syppii. Se ei oo ainakaan jouset, ei oo ongelma, mutta on mukava mennä näistä. Mä en nyt tiedä mikä. Näistä on kiva hyppiä. Ja sitten takamoottori, 1000 wattinen moottori, ainakaan tehon lopu. Ja sitten mennään näihin vähän huonoihin puoliin. Ja huonoihin puoliin, sanotaan ihan suoraan. Tää paino, tuskin nyt kukaan lähtee tällaista sähköskuuttia ostaa, jos olettaa, että se on kevyt. Että jos sä asut jossain kerrostalossa, niin tiedä, kyllä jos siellä on hissi, niin eikö yleensä kerrostalossa on hissi, niin se saattaa olla vähän innoittava kantaa. Ja latausaika, se on semmonen, voisi olla ehkä vähän nopeampi, koska se kestää ainakin vähintään 10 tuntia ladata tää ihan täyteen, että voi odottaa, että jos sulla on tyhjä akku ja 2 tunnin päästä pitäisi lähteä johonkin 30 kilsan päästä, niin se voi olla, että se ei tule toteutumaan. Ja sitten toi vesi, mikä se nyt on, se waterproof, eli kuinka paljon tää kestää vettä, sitä. Ainakin siis mä ihmettelen, että miksi jotkut sanoo, että Kukirini ei kestäisi vettä, mutta kun mä itse pesin tän, tai kyllä näytä silleen, että tätä olisi putsattu, niin ei ainakaan, mä katsoin vielä tuolta alta, niin ei ollut kuule mennyt yhtään vettä sinne, mutta painepesurilla mä sitä vielä uskaltanut, että kuule mä tän dekin putsasin, mutta sitten tän mä pesin ihan pesurilla, nää renkaat ja sun muut. Eiköhän tässä olisi aika näin pikaisesti kerrottu tää, minkälaisia videoita tulee, eli tästä Kukirin G2 Maxista tulee nyt toistaiseksi videoita, eli ei mitään kuin pidemmittä puheitta. Moi!